Tervetuloa, Maha ja Elena. Kiitos. Haluatko puhua? Joo. Haluatko? Joo, Elena? No kyllä. Okei. No niin. Kaksi tärkeää sanaa. Kadota ja kadottaa. Kuka tietää, mikä on ero? Se on transitiivi tai intransitiivi verbi. Okei. Okay. Joo, mutta minä en ymmärrä. Kadota ja kadottaa. Jos minä olisin opiskelija, Maha, miten voisit selittää minulle? Okei, okay, minä kadon passeja, mutta passi on kadottanut jossa paikassa. Aha. Eli jos kadota, kadota. Sano joku esimerkkilause, kadota. Kadota. Passi, suomalainen passi on kadottanut jossain paikassa. Kadota. Minä itse, ei minä itse, kadota. Esimerkiksi. Kun minä menen pankissa, kaduin ja kadottiin passi. Jossa paikassa. Mä haluan sanoa, että siellä ei ole, siellä ei ole subjektia. Joo. Okei, okay, eli kadota. Minä itse katosin. Minä katosin itse. Kadota. Joo. Ensimmäinen sana, kadota. Minä itse. Joo. Minä. Mitä minä? Minä itse. Kato. Kadota. Voi olla metsässä. Joo, eikä minä katosin. Kyllä. Metsä. Katosin ja mihin? Katosin. Ehkä metsän katosin tai joo, minä itse katosin. Joo, tai mies, mitä mies? Mies, minun mies, mitä? Minun mies katosi. Joo. Minun mies katosi. Minä katosin itse. Minun mies katosi. Minun mies katosi. Joo. Mitä se tarkoittaa, Elena Maha? Minun mies katosi. Eli mitä? Mitä tapahtui? No, en tiedä. Mun mies on. Joo. En tiedä, missä mieheni on. Kyllä, missä paikka on. Katosi. Joo, mun mies katosi, kyllä. Tai minä itse katosin. Kadota tarkoittaa, että esimerkiksi to lose something somewhere or to fell down. Ehkä englanniksi, joo. Eli kato. Mies katosi, minä en tiedä, missä mieheni on. Joo, mun mies katosi. Mun mies katosi. Tai minä katosin. Kyllä. Anteeksi, kadottaa, että potiriette? Kadottaa, kyllä. Esimerkiksi passi. Kadottaa. Mitä tapahtui? Minä? Minä... Maha, apua. Minä kadotan. Okei, okay. Mitä tapahtui? No, ehkä Maha. Ei, okei. Okay. Voi minä... olla laukku. Kyllä. Ja mitä tapahtui? Minä kadotin. Tai kadotin. Hyvä. Joo, minä kadotin, kyllä. Minä kadotin, minkä? Minkä minä kadotin?
laukon. Passi. Passi. Laukon, okei, okay, kyllä. Laukon, joo, passin. Lompakon. Kyllä, joo. Minä katsoin laukon mieheni. Mitä mieheni? Mieheni kado. Kadutin. Hyvä, kadotti. Kadotti. Minkä? Metsän. Ei, minkä? Passin. Avaimen. Kadotti. Passi. Passin. Joo, mieheni kadotti passin. Tai puhelin. Tai lompakon. Joo, lompakon, kyllä. Passin, lompakon. Puhelin. Puhelimen. Lompakonsa, joo. Puhelimen, kyllä. Kirjan. Joo, tai kännykän. Kännykä on hyvä sana. Kyllä. Kännykän, joo. Okei. Okay. Me myös sanotaan puhelimeni kattoa. Joo, jos se itse, eli minun puhelin katosi. Katosi. Ja, joo, tai sitten on kadonnut. Me sanotaan, joo, on kadonnut. Mun kännykkä on kadonnut. Joo. Joo. Kyllä. Tai sitten katosi. Eli kato, minä kadotin puhelimen tai kännykän. Mutta itse kännykkä tai puhelin katosi. Katosi tai sitten on kadonnut. Okei, okay, jos itse tapahtuu. Kyllä, kyllä. Jos itse puhelin katosi. Okei. Okay, mutta okay, jos minä kadotin puhelimen. Jos minä laitan puhelimen jossain paikassa, mutta mä unohdin, sitten joo, minä sanon, joo. Minä katosin puhelimen. Ei, minä kadotin. Minä kadotin. Miten itse puhelimen katosi? Joo, itse kyllä. Minä kirjoitan tänne kännykkä katosi. Voi, joo, mistä on mun kännykkä? Kännykkä katosi. Okay. Joo, itse kännykkä katosi. Mutta okay, minä kadotin kännykän. Okay. Kiitos. Joo, kaksi. Ei mitään. Sinulle kiitos. Sinä autoit. Olet auttanut minua. Joo. Ja kadonnut. Aika usein. Me sanotaan, että hei, mun lapsi on kadonnut. Mun kännykkä on kadonnut. Se tapahtuu itse. Kyllä. Lapsi. Mun lapsi on kadonnut. Mutta okay, minä kadotin lapseni. Joo, minä kadotin lapseni. Joo, kyllä. Mutta jos lapsi on kadonnut, sitten minä en ole tehnyt mitään. En ole okay tehnyt mitään, mutta joo, lapsi on kadonnut. Joo, lapsi katosi. Okay. Lapsi katosi. Okei. Okay. Harjoitella vaikka hetkinen. Joo, kadottaa. Kuulostaa aika samanlaiselta. Kadottaa. Joo. Okei. Okay. Ensimmäisessä kuvassa on siis mikä? Tässä. Mikä tämä on? Henkilökortti. Henkilökortti, joo. Nyt olet poliisiasemalla. Mitä puhut, Maha? Ole hyvä. Joo. Minä kadotin. Toinen. Joo. Minä kadotin henkilökortini pankissa. Henkilökorttini. Joo. Pankissa. Mä kadotin mihin? Ei, tai missä pankissa? Joo, miksi ei? Jos sinä olit pankissa. Olit pankissa, joo. Voit sanoa pankissa, okei. Okay. Joo. Minä kadotin henkilökorttini pankissa. Mm-hmm. Okei. Okay. Ja hyvä. Henkilökorttini kadotti. Henkilökortti kadotti. Mm.
Katosi. Katosi bussissa. Katosi. Joo, katosi bussissa. Eli kun olen bussissa, kyllä bussissa. Joo, kyllä. Kun olen bussissa tai kun menen bussilla. Joo. Henkilökorttini katosi. No niin, nyt mun lapset leikkivät. It's okay. Nyt on leikkiaika. Yeah. Joo. Hei. Voi herra Jumala. Mitä, hei, jos olet poliisiasemalla ja sun henkilökortti se katosi, mitä kirjoitat? Muistatko? Mitä kirjoitat? Passi on kadonnut. Rikosilmoitus. Ei, kato. Sinun henkilökortti katosi. Mitä kirjoitat poliisiasemalla? Voi ei. Mitä kirjoitat? Mikä ilmoitus? Ilmoitus. Ilmoitus. Mikä ilmoitus? Joo, se on kadotin ilmoitus. Joo. Katoamisilmoitus. Kyllä. Katoamisilmoitus. Kyllä. Joo. Okei. Okay. Hyvä. Mä kirjoitan. Katoamisilmoituksen. Joo, minä kirjoitan ilmoituksen. Mm-hmm. Kyllä. Joo, kirjoitan katoamisilmoituksen. Joo. Kyllä. Elena, passi. Mitä tapahtui? Mm-hmm. Passi on katosi. Joo. Mun passi katosi. Kadulle. Joo, kadulla. Kyllä. Mun passi katosi kadulla. No okei. Okay. Joo. Annetaan. Tai minä en tiedä. Joo. Minä en tiedä, missä on. Mitä on tapahtunut, missä mun passi on? Kyllä. Joo. Entä sitten toinen sana? Kadottaa. Kadottaa. Minä kadutin. Mm-hmm. Passin. Joo, mä kadotin passin. Passini. Joo. Passin. Mä kadotin passini. Passi. Joo, tai passin. Okei. Okay. Kadotin passin. Mä kadotin mun passin. Kyllä. Kyllä. Hyvä. Mitä on tapahtunut? Maha, Elena, kato. Mitä on tapahtunut? Minä olen. Mitä on tapahtunut? Mitä tapahtui? Kadotin. Hyvä. Mitä on tapahtunut? Mitä on tapahtunut? Joo. Passin on kadottanut. Joo, minä itse. Minä olen kadottanut. Joo, minä olen kadottanut. Minä olen kadottanut passin. Joo. Ja passi on? Passi on kadottanut. Se on toinen sana. Passi itse. Passi on passi itse. Kadonnut. Kadonnut. On kadonnut, kyllä. Joo. Voi että mun passi on kadonnut. Joo, mun passi on kadonnut. Se on toinen sana, kadonnut. Se on sana kadota, kyllä. Okei, kadota. Mun passi on kadonnut, eli kadota. Itse, passi itse. Mun passi on kadonnut, joo. Ja sitten minä olen kadottanut. Joo, passin. Ja toinen sana nyt. Mm-hmm.
Kadottaa. Se tarkoittaa, että se tapahtuu, että minä tekee, minä kadottaa. Joo. Okay. Minä kadotin, minä olen kadottanut, kyllä, passen. Joo. Okay. Minun vika. Okei. Okay. Aha, joo. Minun vika, minun moka. Okei. Okay. Kyllä, okei. Okay. Joo, ja minä kirjoitan poliisiasemalla. Minkä paperin? Katoamispaperi. Katoamisilmoituksen paperi. Kyllä. Katoamisilmoituksen. Okei. Okay. Onko siellä jotakin puhekieli, joka sanotaan katoamisilmoituksen? En ole varma. Mutta kyllä mä kysyn vaikka Marjalle. En ole varma. Tiedän okay. vain tämän katoamisilmoitus. Joo. Okei. Okay. Kyllä, okei, kiitos. Nyt ihminen. Mitä tapahtui? Mitä on tapahtunut? Lapsi, Maha, mitä tapahtui? Okay. Mm-hmm. Jos on lapsi kadotti. Lapsi katosi. Joo. Lapsi katosi. Lapsi itse katosi. Mm. Metsään. Lapsi katosi metsään. Kyllä. Lapsi katosi metsään. Joo. Metsään. Okei. Okay. Ja sitten olen shoppailemassa ja lapsi on kadottanut. Joo, olen soppailemassa lapseni kanssa. Ja mitä tapahtui? Lapseni on kadottanut. Mitä tapahtui? Mitä minä tein? Minä olen kadottanut lapseni. Olen kadottanut lapseni. Kadotin. Olen soppailemassa ja mitä tapahtui? Kadotin. Joo. Tai sitten olen kadottanut. Joo, olen kadottanut. Tuleeko pluskan perfekti? Olen soppailemassa lapseni kanssa. Ei. Tämä tapahtui ihan silloin, kun olit soppailemassa. Eli ei. Olen soppailemassa ja kadotin. Joo, ja kadotin. Ei mitään pluskvamperfektiä. Ja kadotin lapseni. Joo, olen shoppailemassa lapseni kanssa ja kadotin sen. Siis lapsen. Ja kadotin sen. Okei. Okay. Ja tämä sana on kadottaa. Kadottaa. Joo, kyllä. Hei, mitä nyt me kirjoitetaan? Mitä me kirjoitetaan poliisiasemalla? Tieto. Mm-hmm. Mikä ilmoitus? Mikä sen nimi on? Muistatteko? Tietoilmoituksen. Katoamis. Katoamisilmoitus. Joo, sama ilmoitus, kyllä. Katoamisilmoitus. Joo. Itse minä sanoisin, että hei, mun lapsi on kadonnut. Joo. Mä itse sanoisin niin poliisiasemalla, että hei, mun lapsi on kadonnut, apua. Joo, olen soppailemassa. Joo, sitten en tiedä, mitä tapahtui, mihin se meni, mun lapsi. Joo. Okei. Okay. Elena, nyt sinun pappa ehkä. Pappa tai naapuri. Mies katusin. Joo. Jos sinä olet poliisiasemalla nyt,
Ehkä tämä on sinun naapuri, jolla ei ole sukulaisia. Sinun naapuri. No, mies katusti, ei? Joo. Joo. Minun naapuri. Naapuri. Katusti. Katusti. Joo. Minun naapuri katosi. Illalla. Joo. Ei illalla, jos katosi ehkä 3 päivää sitten. Selvä. Kyllä, minun naapuri katosi 3 päivää sitten. Tai viimeksi minä näin hänet 3 päivää sitten. Minun naapuri on kadonnut. Joo. Kyllä. Kyllä. Ja minä kadotin naapurini. Tämä ei sovi nyt. Selvä. Joo. Joo. Naapuri itse katosi. Joo, itse katosi. Naapuri on kadonnut. Mitä kerrot vielä poliisiasemalla, jos lapsi on kadonnut tai naapuri on kadonnut? Tai mitä, koira mitä tai kissa. Missä kyllä vielä? Koira, kissa. Ja, joo, okei, koira, kissa. Mitä sinun kannattaa kertoa? Mitä kerrot poliisille? Kaikki tietoa. Okei, esimerkiksi? Nimi, syntymäaika, henkilökortti, henkilötunnus. Omat tiedot. Joo. Joo, okei. Mitä vielä? Jos vaikka, sun lapsi. Lapsi katosi, okei. Okay. Jos mun lapsi katosi, minä kerron kaikki asiaa, että millainen hän on päälle. Joo. Ja mikä hänen nimi on, millainen hän näkee. Kaikki sellainen asioita, josta poliisi, ja mä antan hänelle lapsen kuvaa. Kyllä. Kuinka ikä? Kuinka pitos? Kyllä, kyllä, joo. Mitä hänellä on päällä? Minkä ikäinen hän on, lapsi on? Joo. Sitten tuntomerkit. Minkä näköinen? Joo, pituus ja hiukset. Minkä väriset hiukset ja silmät ja joo. Eli tuntomerkit. Onko uusi sana vai maha tuttu? Tuntomerkit, Elena? Ei. Ei. Uusi? Ei ole. Tuntomerkki tarkoittaa, että joo. Että, joo, tuttu sana. Joo. Kyllä, tuntomerkit. Eli minkä näköinen? Joo. Minkä ja, näköinen? Joo. Like, what is, mikä eroa esimerkiksi silmälle on jotakin tuntomerkki tai esimerkiksi millainen hänen vaari on. Kyllä. Kalpea, hoikka, sellainen asioita, josta omarat, että oikeasti hän on sellainen lapsi, joka vanhemmat kadotti. Kyllä. Sä kerrot ihan kaikki tärkeät tiedot, joo. Minkä näköinen sun lapsi on ja sitten minkä ikäinen ja mitä hänellä oli päällä tai on päällä siis. Ja missä olitte, milloin näit viimeksi lapsesi ja missä ja minkälaisessa tilanteessa tämä tapahtui. Ja, joo, okei. Okay. Kyllä. Kyllä. Joo, tuntomerkit. Kiitos. Katsotaan vielä. Joo. No entä tässä ensimmäisessä kuvassa? Ensimmäisessä kuvassa
Kuka tämä on? Ryöstäjä. Ei, tämä ei ole ryöstäjä. Ei ole ryöstäjä, koska hänellä ei ole veitsiä tai ei ole asetta. Varas. Kyllä. Varas. Joo, varas. Mitä varas tekee? Lompakko. Joo. Puhelin, kännykkä. Joo. Mitä varas tekee nyt? Mitä varas tekee? Hän ottaa jotakin ihmisestä ilman asetta tai jotakin. Puhelimen. Joo, puhelimen tai kännykän. Tai lompakoa tai esimerkiksi alukeloa. Kyllä. Varastaa. Mitä varas tekee? Varas varastaa. Joo, ottaa, kyllä. Ilman lupaa, maha. Joo. Ottaa minun kännykkää ilman lupaa. Joo, minä en näe. Varastaa. Kyllä. Mä menin Turkiin. Ja siellä on, mä näin kaksi varasta. Varasta? Joo. Ja hän varasi ihmisestä puhelimen. Okei. Joo. Mutta hän ei tiesi, että mä näin häntä. Okei. Ja mä ilmoitin poliisille, mutta hän varasi ja hän menee, minkä haluan hän mennä. Joo, se pakeni. Okei, se pakeni. Joo. Kyllä. Ja nyt tällä hetkellä missä pieni hetki? Barcelonassa. Mä luin uutisia, että Barcelonassa nyt on vähän vaarallista turisteille, kun on paljon varkaita. Joo, ja myös tämä Ranskassa on paljon, Pariisissa on paljon varastaa. Varkaita, joo. Varkaita, joo. Kyllä, Pariisissa. Okei. Mitä puhut poliisiasemalla, Maha? Mulla on puhelimen, lampakoni. Kun tulen kotiini ja näin, se ei ole lampakossa. Ja mä olen täällä ilmoittaa sinulle, että joku varasti. Rikot silmät. Joo. Näin, että mun kännykkä ei ole enää laukussa. Joo. Kyllä, tai huomasin, että mun kännykkä tai ei ole laukussa mun kännykkä. Joo. Ja mitä tapahtui, anteeksi? Mitä? Joku varas. Joku varasti. Joo. Varastaa. Joku varasti. Joo. Joku varasti. Joo. Mun kännykän. Joo, puhelimen. Joo. Kyllä. Puhelimen. Joku varasti. Joku vei. Viedä. Vei. Okei. Okay. Joo, joku vei. Joku varasti. Kyllä. Joku vei mun kännykän. Laukusta. Joo, kyllä. Joku vei. Mä kirjoitan. Joku vei. Mun kännykän. Laukusta. Joo. Kyllä. Ja nyt, onks katoamisilmoitus vai mikä ilmoitus? Varausilmoituksen. Elena? Rikosilmoitus. Rikos, joo. Rikos, koska tämä on rikos. Tämä on rikos. Rikos. Okay. Kyllä, rikosilmoitus, joo. Mä kirjoitan rikosilmoituksen, jos minä olen varma, että
joku varasti mun kännykän. Tai sitten mitä tapahtui? Minä kadotin kännykän. Katoamisilmoitus. Joo, sitten katoamisilmoitus, kyllä. Kyllä. Okei. Ja hei, muuten, jos sinä kadotit kännykän tai lompakon, ei tarvitse tehdä mitään katoamisilmoitusta muuten. Kun, no, sä voit mennä poliisiasemalle ja poliisilaitoksella, poliisiasemalla on löytötavaratoimisto, tiedättekö? Joo, se on löytämisilmoituksen. Sä voit, voit. Puhu vasta. Joo, jos poliisi löytää jotakin, hän voi ilmoittaa heti sähköpostilla tai puhelimella. Kyllä. Meille. Tai sinä itse löydät ehkä sieltä. Joo, omat tavarat. Joo. Kyllä, kyllä. Okei. Mutta jos sinun lompakossa oli henkilökortti, jos oli henkilökortti vaikka sitten kyllä sä teet katoamisilmoituksen. Mutta jos vain pankkikortti ja raha, sitten soitat pankkiin. Joo, sulkeilupalvelussa. Kyllä, kyllä. On. Täytyy siis sulkea heti, sulkea. Pankkikortin. Pankkikortin. Hän tietää kaikki asioita ja sitten hän voi sulkea pankkikortin heti. Joo, heti, kyllä. Kyllä, okei, kiitos. Entä Elena, lompakka, mitä tapahtui tai mitä on tapahtunut? No, Jään varasti mun lompakon. Joo, sinä et tiedä, kuka. Joku. En tiedä, kyllä. Minä en tiedä, mutta joku. Selvä. Joku. Tai ehkä sinä tiedät, että sinun naapuri. Selvä. Naapuri. Joo. Lompakon. Naapuri varasti. Tai joku. Joku. Joku varasti. Varasti lompakon. Mun lompakon. Joku varasti mun lompakon. Joku vei mun lompakon. Kyllä. Joku vei mun lompakon. Joo. Mistä? Oliko se laukussa vai taskussa ehkä? Taskussa. Pieni lompakko. Taskusta. Kyllä, taskusta. Okei. Tai sitten, jos kadottaa, rikosta ei ole tapahtunut. Miten sanot? Mun katustien lompakon. Joo. Minä kadotin lompakon. Kyllä, joo. Minä kadotin lompakkoni. Joo, eli minä itse tai lompakko. Lompakko katosi. Joo, mun lompakko katosi. Mun lompakko on kadonnut. Onko vaikea tämä? No, joskus. On vähän, okei. Kyllä. Ja mitä kirjoitat, Elena, poliisiasemalla? Rikosilmoitus. Kyllä, rikosilmoitus. Tai luistin tavarat talossa, tavaralaatikossa. Joo, se on löytötavaratoimista. Kyllä. Kyllä. No, laatikossa. Sieltä ehkä löydät, kyllä. Kyllä. Joo, ja jos itse sinä löysit ehkä kadulta tai en tiedä mistä, vaikka minun lompakon tai minun kännykän, mitä teet minun lompakon kanssa? No, voi olla henkilökorttia, täytyy soittaa. Kyllä. Henkilö. Henkilökortissa. Tai, jo.
tai poliisiasemalle. Kyllä, kyllä, kyllä. Vien, joo, vien sen poliisiasemalle, poliisilaitokselle, kyllä. Sitten minä tulen poliisilaitokselle, joo. Ja saan takaisin oman lompakon. Kyllä, kyllä, kiitos. Hyvä. Ootko sä, Maha tai Elena, ootko koskaan tehnyt rikosilmoituksen tai katoamisilmoituksen? Joo, olen ilmoittanut katoamisilmoituksen, kun olen koulussa, mutta en ole tehnyt rikoksia. Sellainen rikosilmoituksia. Joo, joo. Ei. Ja rikoksia. Rikoksia ja ilmoituksia. Ei. En ole tehnyt koskaan. Yeah. Ja mitä tapahtui koulussa? Anteeksi. Tapahtui, että mun äitini antoi minulle raha käteisellä. Joo, käteistä. Ja käteistä. Ja mä haluan ostaa jotakin syömisestä. Kyllä. Ja sitten kun mä näin, että se ei ole mun lampakoni, ja mä sanon opettajalle, ja sitten siellä on yksi tapahtujärjestäjä, joka tekee sellainen asia, esimerkiksi rehtori tai jotakin, joo, hän tietää, kyllä, että kuka voi tehdä sitä. Kyllä. Mutta ei ole muita opiskelijoita. Ajattelen, että se tapahtuu sisälle esimerkiksi siivoja tai joilla ei ole rahaa itselle. Mutta siis varastiko joko vai? Ei, ei, mä ajattelin, että hän varasti, mutta joo. Mä ajattelin, että hänellä ei ole ruokaa syömiselle, okay. Siksi hän otti. Mutta sitten kun mä tiesin, että hänellä on, sitten mä sanoin, en tarvii tehdä jotakin hänen kanssa, antakaa. Okay. Ja sitten mä kerron kaikkia asioita äidille, ja sitten ei ole tapahtu mitään. Oli rikos. Rikos, joo. Joo, rikos se oli kyllä, mutta joo. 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 Kyllä, mutta ymmärrä ja en ymmärrä, että no, miksi hän teki näin. Joo. Mä ajattelen, että hän on todella kohua ihmisiä. Joo. Ja hän tee paljon asioita koulussa, esimerkiksi siivoa tai tekee jotakin joka päivä, esimerkiksi hoitaa lapsia opettajan kanssa. Sitten hän on vähän kulastunut, sitten, koska hän on kohua ja hänellä on lapsia kotona, joka voi halua esimerkiksi asioita. Sitten hän otti, mutta mä en, ja mun äitini en tekee jotakin hänen kanssa. Me okay. Annoin hänelle aina. Anteeksi. Ja anteeksi. Kyllä, annoitte anteeksi. Joo, okei. Okay. Joo, ja teit katoamisilmoituksen. Joo. Teit opettajalle. Joo. Joo. Okei, okay. Sä kerroit. Joo, joo, kerroit opettajalle. Koska mä olen viiden luokassa. Joo. Viidessä luokassa. Ja sitten opettaja hän huolesti kaikki asioita, sellainen asioita. Joo, vitosella. Vitosella. Kyllä. Okei. Mm. Okei. Okay. Okay. Entä Jelena, oletko tehnyt rikosilmoituksen? Ei koskaan. Ilmoituksen? Ei koskaan. Joo. Ei no, toivottavasti ettei koskaan tulevaisuudessa. Kyllä. Tulevaisuudessakaan, joo. Kyllä. No en minäkään. En ole tehnyt koskaan rikosilmoituksia tai katoamisilmoituksia. Mutta hyvä tietää, mitä tehdä, jos rikos tapahtuu tai... Joo, tai jos joku katoaa, kyllä, kannattaa tietää, miten toimia ja mitä puhua poliisiasemalla. Kiitos, kiitos. Elena, kiitos. Maha, kiitos. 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 Kiitoksia, joo. Ensi viikolla sitten nähdään ja Marja tulee muuten opettamaan. Okei, okay. Kiitos paljon. Kiitos. Kiitos. Moi moi.
No moi. Tervetuloa.